Kesä. Miks? Kuus. Hei, saisko toi veski päälle? Kalle. Munkka. Toiletissa 3 senttiä. Pik peli. Rautalangalla. Kalle! Tuus ulos toiletista. Just. Onks sulla vaihtaa tää kuviskerho juttu? Mitä vittua? Moi. Moi moi. Mun kari. Pelaat sä eri munkaan? Tässä on mun faija, Isma. Mä oon just taistellut itteni irti, pedofili. Vastaas. No, mut toi... Nahan sä ehdit sen myöhemmin. No Ossi. Nyt vaan. Vai? Ottaisit sen miestä? No, joo. Ota se toi vesi. Okei. Mitä sä teet illalla? Kalle on koko illan homoilemassa. Mitä? No, mä voin tehdä tän soppa vuoro 1 ja mennä sen jälkeen vaikka kassi. Potku terapia. Niin, että meillä on varmaan kotikin muusia. Tuu. Ja vielä pesä. Miltä haisee? Hei, hei. Vittu. Ja minähän en anna tommosen lumpun varastaa multa kaurakeksiä. Olla pysy nyt poissa elämästä. Mä sanon vaan pari sanaa tälle portolle. Anteeksi, mitä? Mua epäillään sokerin hallussapidosta ja syömisestä. Painu ulos täältä! Ite teit mulle pippuri sokeria 6 kiloa. Anna sen raivota yksin. Suoniko? Pistääkö pahasti? Moi, että sua! Teeskentelee. Ja läpi tirti! Ulos täältä! Haise mast. Välillä ulo, hei! Mitä tää nyt tapahtuu? Pörköjä! Mitä nyt on? Jätitet! Jos te menisitte takahuoneeseen. Ei sitä kukaan tuota takahuoneesta huomaisi. Jaha. Tällä on pantu hommikas tai persuksiin. Joo. Miten sitä malttaa nuori mies oikein töissä olla, kun nyt kun on persuksen makuun päässyt? Isäs tuossa mainitsi, että oot perse-asiantuntija. Sieltä ottaa isän mallia pojastaan. Haluaako se talasmaa muutakin kuin paskaa? Esimerkiksi sepon hiivainen kusi virtaa vapaasti lattioille. Pik pelistä. Joo, voisin ottaa paskaa askin. Älä nyt välitä näistä mun vittuiluista. Joskus sitä vaan sattuu olemaan tukka päässä. Niin varmaa, joo. Ah, madame. Valmiina makuuhuoneeseen. Siitä mä tulinkin puhumaan. Mä oon todella pahoillani. Mitä? Se. Mun muista sinä sitten, kun alat seurustella, että naista sitä tulee kohdella niin kuin huokaa. Isma, lopeta! Mun kauhean kirkkoneeseen. Hei, no. Mä, no, anteeksi vielä. Joo, mut kun... Niin se vaan tussukin loppuu aikanaan. Tässä on tätä paskakiiseliä, jos joka naisen lossi vielä tarvitsee. Nyt me voitais katsoa semmosia, mitä ne on, niitä tissi-sivuja. No mitä se nyt tekee? Se lataa kuvaa tosta osoitteesta. Noniin. Siinä on sulle nyt se mun faija, Isma. Huimapuvussa. Mitä helvettiä? Vanha kunnon. Miksi Ismo? Kyllä täältä varmasti löytyy alaston kuviakin. Joo, antaa olkoon.